Joo, kaivospuoli on mun keinostunut jo 10 vuotta ja ainut koulupaikka oli sitten Sodankylä ja täällä ollaan. Mie hain tänne Sodankylään sen takia, kun minun juuret on täällä enkä halunnut kotoa kauas. Valitsin lähihoitajapuolen, koska halusin tehdä ihmisläheistä työtä. Ja tulin opiskelemaan Sodankylän toimipisteeseen, koska Sodankylässä on rauhallinen ja mukava oppimisympäristö ja opettajat on kokeneita. Tulin putkipuolelle sen takia, koska asun muutenkin Sodankylässä ja töitä riittää tällä lailla hyvin. Valitsin sähköalan, kun tämmönen sorminäppärä homma kiinnosti ja Sodankylä siksi, että asun tässä lähellä, niin ei tarvinnut sitä kauemmas lähteä opiskelemaan, että voi kotoa käsi näppärästi käydä koulussakin, niin se helpottaa. Valitsin liiketalouden perustutkinnon, koska alalla on monipuoliset työllisyysmahdollisuudet. Toiminnalle ja jälkiauttamista, kun henkilö ei herää, soittaa 112. Sisäinen tiedottaminen ja ulkoinen tiedottaminen eli meillä aiheena. Onhan kaikki tallentanut sinne Optimaan omansa. Joo. Hain tänne, koska se tuntui sopivalta. Ja vanhemmat ja peruskoulun opettajat kertoivat siitä. Telmassa opiskellaan työhön ja itsenäisen elämään, arkielämän taitoja, viestintää, pyykkäystä sekä ruoanlaito unohtamatta työkokeiluja. Valmakoulutuksen aikana tutustutaan eri koulutusaloihin ja ammatteihin. Sekä suoritetaan yhteisiä opintoja ja harjoitetaan jokapäiväisen elämän taitoja.